Nyt sä otit Suosman. Tuohon laivaan olisi ollut kiva mennä tuohon, näetkö? Älä valita, nyt meillä on niin hyvä kyyti, että laukkaa tää kuski vaan, tää kohta kuolee tähän. Mä kerron, mistä näin se laiva? Tommosia me oltiin Ranskassa seinässä. Voit sä sanoa tällä Kaijalla, että vaikka tällä laululla niin semmonen desperado? Excuse me, could you change the song? Pardon? Change song! Say something or... Change song. It's so boring. Mä puhun kohta Kiinaa. Oma vacker, kato tuolla. Mä yritän saada kaikki tätä filmikameraa.